Eli olen Jaanan yksikössä, toimin siellä mielenterveyden edistämisen tiimissä. Ja sen takia olen puhumassa nyt tuosta positiivisesta mielenterveydestä. Ja mä selostan ensin vähän enemmän tästä positiivisesta mielenterveydestä, koska se voi olla aika uusi termi ja itse asiassa se onkin aika uusi termi. Ja minkä takia se on nyt ihanasti saatu tähän FinTerveys-tutkimukseen ensimmäistä kertaa Suomessa. Ja tämä nyt johtaa siihen, mihin Jaana äsken lopetti, eli meidän pitäisi enemmän tukea sitä mielenterveyttä ja hyvinvointia. Et nyt ollaan puhuttu väestötutkimuksissa ja yksilöiden terveyttä koskevissa tutkimuksissa enemmän niin kuin mielenterveyden ongelmista, häiriöistä. Ja tämä positiivinen ulottuvuus on jäänyt vähemmälle. Ja tosiaan tällä positiivisen mielenterveyden, jota myöskin kutsutaan muuten mielen hyvinvoinniksi, että ne on niin kuin yhtäläiset tavallaan käsitteet, niin sillä yritetään tulla pois siitä sairaskeskeisyydestä, eli päästään sinne voimavaralähtöisyyteen. Ja positiivinen mielenterveys ei ole sama kuin, että ei ole mielenterveyshäiriöitä. Mä selitän kohta vähän enemmän sitä. Mutta se on voimavara, joka on meille kaikille hyväksi meidän terveydelle, meidän hyvinvoinnille. Sitä voi kehittää ja vahvistaa ja tuleekin. No, niin kuin käsitteissä aina, on monenlaisia erilaisia määritelmiä. Niin on myöskin positiiviselle mielenterveydelle miljoona eri määritelmää. Mä oon itse myöskin tutkinut niitä määritelmiä, ja niitä on todellakin monta. Mutta yhteistä niille on tietynlaiset asiat. Niissä korostetaan henkilön psyykkisiä voimavaroja, muun muassa resilienssiä. Tuosta resilienssikäsitteestä, jos se on outo, niin yksi vertaus, mikä mun mielestä on aika hyvä, on se, että jos verrataan esimerkiksi sisuun, suomalaisen sisuun, niin tämä Suo, Kuokko ja Jussi, eli jos sulla on sisua, sä meet sen suon läpi. Oli mikä oli, vaikka se tappaisi sut. Mutta resilienssi, joustavuus, sitkeys, kun sä oot sen suon edessä, niin sä mietit niitä vaihtoehtoja, millä sä voit päästä sen suon yli, tai kiertää, tai alta, tai mitä tahansa. Mutta sä mietit niitä vaihtoehtoja, et anna sen lannistaa, vaan sä löydät sen ratkaisun. Sitten niissä korostaa myöskin vaikuttamismahdollisuutta oman elämään. Toiveikkuutta, elämä on merkityksellistä, tyydytystä tuottavien sosiaalisten suhteiden olemassaoloa. Sitten esimerkiksi Päivi puhuu ikääntyneen toimintakyvystä, miten paljon merkitystä esimerkiksi ikääntyneille meille kaikille on sosiaalisilla suhteilla. Myönteistä käsitystä omasta itsestä, omia kehittymismahdollisuuksia. Nämä on muutama niitä, niitä on monta muuta lisäksi. Mutta tämän nyt halusin näyttää, että jotta saataisiin vähän paremmin selville se, että mistä tässä on kyse. Kiiso on kehittänyt tämän. Eli me ollaan yleensä ajateltu yhdellä jatkumolla mielenterveyttä. Että on se häiriö, ja jos sulla ei ole, niin sitten sulla on mielenterveyttä. Mutta oikeasti, siinä on myöskin tämä pystytaso. Tämä suomen kieli on ihana, puhutaan kukoistuksesta ja riutumisesta ja kuihtumisesta. Eli tuo positiivinen mielenterveys tai mielen hyvinvointi on tämä pysty, jos sulla on paljon sitä, sä kukoistat. Englanniksi puhutaan flourishing. Jos taas sulla on vähän sitä, puhutaan riutumisesta, kuihtumisesta, languishing on englanniksi. Ei ne englanniksi kai niin kovin kauniita sanoja ole. Ja toi tuolla oikealla ylhäällä on se, mihin me kaikki haluttaisiin. Siellä meillä ei ole mielenterveysongelmia, häiriöitä, oireita ja meillä on korkea positiivinen mielenterveys. Mutta sitten, pahoittelen, että mä joudun nyt koko aikaa tätä vääntämään. Jos ajatellaan sitten, että ei ole mitään kliinistä mielenterveysongelmaa, eli ollaan tuolla mielenterveysjatkumon tuolla oikealla päässä, ja sitten siitä tullaan alas, että ollaankin kuitenkin siellä niin kuin on vähän positiivista mielenterveyttä, niin voitaisiin ajatella esimerkiksi, että on työ uupunut. Eli sulle ei ole diagnosoitu mitään mielenterveysongelmaa, mutta se työuupumus vie sua alas. Ei ole työmotivaatiota, ei ole pystyvyyden tunnetta. Eli voitaisiin kuvitella se tonne. Sitten taas, jos ajatellaan, että on mielenterveyden häiriö, ajatellaan esimerkiksi skitsofreniaa potilasta, niin huolimatta siitä, että sulla on todettu mielenterveyshäiriö, sä voit kokea positiivista mielenterveyttä niin, että sulla on esimerkiksi hyvät sosiaaliset suhteet, työmotivaatio on korkealla ja niin päin pois. Eli tämä ehkä antaa paremman kuvan siitä, mitä se positiivinen mielenterveys on. Eli se ei ole vaan sitä mielenterveyshäiriön ei-olemassaoloa.
No sitten tästä tutkimuksesta. Positiivista mielenterveyttä on vasta viimeisen 10 vuoden aikana suurin piirtein tutkittu. Sitä on Suomessakin tutkittu muun muassa Lapin mielenterveyskyselyssä, alueellisessa terveys- ja hyvinvointitutkimuksessa Pohjanmaalla ja muissa kyselyissä, muun muassa kouluterveyskyselyssä oli tänä vuonna ensimmäisen kerran. Niissä on, mä kerron myöhemmin siitä mittarista, mutta näissä on yleensä käytetty sitä lyhyttä, joka me suomennettiin jo useampi vuosi sitten. Mutta nyt Finterveys 2017, me saatiin koko mittari käyttöön, niin me suomennettiin se muutama vuosi sitten. Eli se on tosi positiivista se. Ja tämä on sellainen kuin Warwick Edinburgh Mental Wellbeing Scale. Se on Warwickin ja Edinburghin yliopistossa kehitetty, 2006 julkaistu. Siihen Scotlandin NHS Scotland, Health Scotland rahoitti tämän. Eli se oli ihan kansallisesti tällainen kehitetty mittari. Ja siitä on tosiaan 2 eri versiota. Tämä pidempi 14-osainen, joka silti on ihan kohtuullisen helppo täyttää. Ja sitten tämä lyhyt 7-osainen. Ja nyt tämä jo, koska se mittaa tätä hyvinvointia, positiivista mielenterveyttä, niin kaikki ne väitelmät siinä on positiivisesti sanotettuja. Eli monissa mielenterveyteen liittyvissä mittareissa niin siellä on niin kuin niitä negatiivisesti sanotettuja väittämiä myös. Eli tässä on kaikki positiivisesti. Nämä kummatkin mittarit on meillä THL:stä kaksoiskäännetty, eli ne on katsottu, että ne on hyvin suomen kieleen osuvia. Hallinnointi THL, eli jos haluaa käyttää sitä, niin laittakaa meille vaan viesti, niin me annetaan tavallaan se niin kutsuttu lupa, koska Warwick Edinburgh haluaa, että me kerrotaan heille, kuinka paljon Suomessa on tutkimuksia tästä tämän mittarin käytöstä. Niin ihan sen takia vaan. Siis meillä ei ole muuten niin kuin minkäänlaista oikeutta. Me ollaan heiltä saatu se oikeus, että me voidaan jakaa se täällä. Ja tässä mittarissa näitä hyvän mielenterveyden avantekijöitä on muun muassa positiiviset tunteet, optimismi, ilo, rentoutuminen, tyydyttävät sosiaaliset suhteet, ja hyvä toimintakyky, energisyys, selkeä ajattelu, itsensä hyväksyminen, itsensä kehittäminen, pystyvyys ja autonomia. Tässä on näitä muutamia. Mä näytän sitten sen itse mittarin. Eli tässä on se mittari. Tämä on sieltä Finterveyskyselystä. Eli tässä on ne 14 väittämää allekkain, joihin vastataan en koskaan, harvoin, silloin tällöin, usein, koko ajan. Mä tiedän, näettekö te noita väittämiä? Haluatteko te, että mä luen ne pikaisesti? Näette, okei. Ja nämä lasketaan summamuuttujana, eli jos on vastannut en koskaan 1 pistettä, koko ajan 5 pistettä, minimimäärä 14, maksimi 70. Hyvin helppo vastata. Ja koska nyt puhutaan positiivisesta mielenterveydestä, mä en halua näyttää niitä tylsiä noita pylväitä, vaan tällaiset ihanat kasvot ja iloiset ilmeet. Kiitos mun kollegan täällä THL, joka tän on tehnyt näihin Finterveys-raportteihin. Eli me luokiteltiin tämä summamuuttuja 3 eri ryhmään keskiarvon ja keskihajonnan mukaan, jotta saadaan vähän näkymään siitä, että miten se tulos näkyy siellä Finterveys-tutkimuksessa. Ja tästä näkee, että valtaosalla suomalaisista aikuisista on sitä positiivista mielenterveyttä. Eli noin 2/3 on kohtalainen määrä positiivista mielenterveyttä. 14% on korkea positiivinen mielenterveys ja noin 17% matala. Nyt yleensä näissä väestötason tutkimuksissa, mitä muualla maailmassa on tehty enimmäkseen Englannissa, Skotlannissa ja Kanadassa, niin nämä on toisinpäin, eli on vähän enemmän siellä korkeassa ja vähän vähemmän matalassa. Et nyt meillä on niin kuin enemmän tuolla matalassa, niin kuin näette 17% ja 14% siellä korkeassa. Eli sieltä kun saataisiin niin kuin käännetty ne toisinpäin, niin saataisiin jo paljon aikaiseksi. No sitten laskettiin myöskin keskiarvo. Ja me saatiin kumma kyllä sekä miehille että naisille 52,7 siitä summamuuttujasta. Nyt koska tämä on ensimmäistä kertaa Suomessa tällaisessa väestötason tutkimuksessa, me ei tietenkään pystytä vertaamaan sitä nyt aikaisempaan, mutta mehän pystytään vertaamaan, nyt me ruvetaan enemmän tekemään tutkimusta tässä niin kuin eri väestöryhmien kesken, esimerkiksi eri koulutusryhmien kesken palvelujen käyttämisen mukaan. Eli pystytään sen mukaan vertaamaan. Mutta me tarvitaan tosiaan sit siinä seuraavassa Finterveydessä taas, jotta me saataisiin sitten niinku verrattua. Mutta mä oon laittanut tähän nyt tuolta Englannista ja Skotlannista vähän vertailua, että nähdään. Jos me katsotaan ensin tuota alempaa itse asiassa Skotlantia, eli siellä on
vuosina 2008 ja 2013, eli siellä on jo aikaisemmin ollut tämä käytössä, niin siellä on ollut 50 se yhteispistemäärä. Eli me ollaan selvästikin paremmalla puolella Skotlantia. Englannissa on selvästikin näkyvissä niin kuin muutosta hyvään suuntaan ja ollaan suurin piirtein samassa kuin Englanti. Että sitten voi miettiä, mitä Skotlannissa on sitten vialla. Ja näitä Skotlannin ja Englannin kansallisia tutkimuksia löytyy netistä, jos on kiinnostunut niistä enemmän. Mä palaan tuohon ihan sen verran, että me katsottiin myös eri ikäryhmiä. Mä en ole laittanut sitä nyt tähän, mutta se näyttää siltä, että yli 60-vuotiailla on vähän enemmän korkeaa positiivista mielenterveyttä kuin alle 60-vuotiailla. Mutta siellä on yksi ryhmä, mikä on tullut täällä jo moneen otteeseen, yli 80-vuotiaat naiset. Eli heillä oli vähemmän sitä korkeaa positiivista mielenterveyttä. Täällä on puhuttu nyt yli 80-vuotiaiden iäkkäiden yksinäisyydestä muun muassa. Niin näillä voi olla jotain yhteyttä, että on mielenkiintoista näitäkin tutkia. Kiitos. Nyt mä lähdin väärään suuntaan. Noin. No lopuksi, tosiaankin tämä on nyt ihan uutta, että me ollaan tosi niin sormet ja kihelmöi, että pääsee tutkimaan enemmän tätä aihetta ja tutkimaan sitä, mitkä on yhteydessä tähän positiiviseen mielenterveyteen, koska ne on sen verran on jo näissä Englannin ja Skotlannin ja muissa tutkimuksissa tullut, että ne ei ole samoja tekijöitä. Ja myöskin se, että jos sulla on alhainen positiivinen mielenterveys tai korkea, niin niissä on erilaiset determinantit. Eli me saadaan tästä nyt näitä viitearvoja ja mahdollisuuden vertailla näitä eri väestöryhmiä. Mutta sitten myös yksilötasolla tässä saadaan tietoa niin kuin yksilön hyvinvoinnin arviointiin ja seurantaan. Eli tätä mittaria ei ole kehitetty kliiniseen työhön, että sillä ei ole tiettyjä mittareita, että voidaan todeta nyt esimerkiksi masennusta. Tämä ei ole siihen tehty. Mutta tätä on joissakin tutkimuksissa käytetään, että onko niillä jotain yhteyttä. Mutta esimerkiksi terapiatyössä, jos ihmisellä on kovin alhainen positiivinen mielenterveys, niin sitten voidaan miettiä, että miten saadaan se ylöspäin. Ja sille vahvistetaan sitä hyvinvointia muutenkin, vaikka ihmisellä olisi mielenterveyshäiriö. Ja yhdistettynä tämä näihin mielenterveysoireisiin, se kaikki tieto, niin me saadaan kokonaisvaltainen kuva kaikista niistä ulottuvuuksista ja psyykkisestä toimintakyvystä, mitä meillä on. Eli ei ole vain sitä toista puolta, vaan myöskin sitä positiivista puolta. Kiitos.